Seuraavaksi olisi tarkoitus kokeilla street dancea. Nyt mä olen niin pahasti epämukavuusalueella, etten ehkä enempää voisi olla. Katsotaan, jos mä pysyn ehkä noin 2 askeleen verran mukana. En edes uskalla luvata, että hyvä tästä tulee, mutta jotain tulee. Löysitkö rytmin? Pyöri! Isona! Koska meillä on niin paljon cashia taskuista, niin tyhjennetään cashit pois taskuista. Hei! Kuvittele, että on purkkaa kengän pohjassa. Hei! Aurinko häikäisee! Noniin, sä osasit! Ei oo totta! Oli ihan tajuttoman kivaa. Hiki tuli. En ihan tiedä, onko se video hirveän kaunista katseltavaa, kun meitsi ei ehkä ihan pysynyt mukana. Mutta voisin ehdottomasti kokeilla uudestaan. Kiva oli. Suosittelen.